Eli olen Mari Heinonen ja työskentelen täällä Valmet Automotivella henkilöstöasioiden asiantuntijana. Työnkuvaan kuuluu työhyvinvoinnista osaltani huolehtiminen ja osana sitä tehtäväkenttää nyt tämän väistötilaprojektin läpivienti. Toimihenkilöidemme työskentelytilat olivat vuosien saatossa tulleet aikansa päähän ja vuosia pohdimme ratkaisuja työskentelyolosuhteiden parantamiselle. Konttoriosan vaihtoehtoina oli tilojen kunnostaminen, uusien tilojen rakentaminen ja kolmantena vaihtoehtona nousi esille tilapäisratkaisun löytäminen. Tilat tehtiin korvaamaan noin 350 toimihenkilömme aikaisempia työskentelyolosuhteita. Ja nyt valmistuneessa rakennuksessa on noin 2100 neliötä ja työskentelypisteet 200 henkilölle. Rakennukseen sisällytettiin 2 isohkoa neuvottelukäytävää, joista löytyy yhteensä 20 erikokoista neuvotteluhuonetta. Lisäksi meillä on täällä 5 erilaista avokonttorityöskentelytilaa ja 4 suljettua konttorityöskentelytilaa. Erittäin hyvän vastaanoton työntekijöidemme keskuudessa on saaneet tänne järjestetyt taukotilat, joita ei aikaisemmissa konttoritiloissa ollut. Taukotiloja löytyy näistä väistötiloista 2 kappaletta. Väistötilarakennuksen sijoittaminen tehdasalueelle ei sinänsä ollut ongelma. Tilaa tällaiselle rakentamiselle meillä löytyy paljon. Ainoastaan rakennuksen sijoittamisen kanssa jouduimme miettimään ratkaisuja, sillä alta piti purkaa ensin jo käytössä oleva väistötila, jonka tilalle tämä suurempi rakennus sitten valmistui. Alkuperäisen suunnitelman mukaan tiloja piti tulla vain 1, mutta käytännön syistä päädyimme kuitenkin rakennuttamaan 2 erillistä rakennusta, jolloin saimme terveysaseman tilat erikseen ja lähemmäs porttirakennusta. Tavoitteenahan meillä on jossain vaiheessa rakennuttaa uudet toimistotilat ja tämä ympäristö toimii tällä hetkellä niin sanottuna koeympäristönä tulevia toimitiloja varten. Näin pystymme kokeilemaan erilaisia ratkaisuja, kuten avotoimistotyöskentelyä, neuvottelukäytäviä, taukotilaratkaisuja ja myöskin kalusteratkaisuja. Näkisin, että tulevaisuudessa tämänkaltainen tilaratkaisu, rakentaminen on hyvinkin suotuisaa yrityksille. Ja varsinkin meidän kaltaiselle yritykselle, jossa projekteja tulee ja menee ja tarvitaan enemmän ja vähemmän tilaa. Tilatarve on muuttuva. Expandia valikoitui toimittajaksemme ainakin siitä syystä, että toimitusajan kerrottiin olevan maltillinen. Yhteistyö Expandian kanssa on sujunut hyvin ja odotetusti ja projektiaikataulu on pitänyt suunnitelmallisesti paikkansa. Käyttökokemuksemme ovat 3 kuukauden jälkeen hyvin positiiviset. Tiloja ollaan kiitelty henkilöstön toimesta valoisuudesta, puhtaasta sisäilmasta ja toimivuudesta. Tämänhetkiset työskentelyolosuhteet koetaan hyvin miellyttäviksi, eivätkä tilat tunnu väliaikaisilta. Uskon, että voisimme viihtyä näissä pidempäänkin. Yhteistyö Expandian kanssa on ollut joustavaa ja tästä projektista on jäänyt pelkästään positiivista sanottavaa.